Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan kolmatta Lego Indiana Jones läpipelujaksoa. Viime kerralla me käytiin pelaamassa kaksi tasoa lävitte. Meillä oli ekaksi se paitaan räjähtävästä talosta taso ja sen jälkeen oltiin tuolla baaritappelun puitteissa. Tää peli ei jostain syystä ollut tallentanut sitä, kun mä katsoin tuon cutscenein viimeksi, niin se nyt joutui katsomaan tuossa vielä alusta, mutta sehän ei teihin vaikuta mitenkään. Ja joutuu, että mä taisin itse asiassa heti viime jaksossa sanoa, että mulla on ollut kauhean määrä kiireitä, enkä kerkeä nauhoittelemaan välttämättä näitä videoita niin paljon, mutta nyt sain heti tuota seuraavana päivänä nauhoiteltua tämän videon. Ja joo, nyt heti ensi alkuun otan kommentin. Täällä oli Mr. Andrew kommentoinut, muuten pistän taas tason pausille hetkeksi, mä luin tuon kommentin. Mr. Andrew oli kommentoinut, että hyvä video taas. Korjaan taas sua näissä indie-tietojutuissa, nimittäin ne CIA-agentit on todellisuudessa Neuvostoliiton salaisen poliisin KGB:n agentteja. Joo, ne ovat juurikin näitä samoja kavereita, joita vastaan täällä ajetaan tällä kertaa. Ja siis mua ärsyttää, kun mä mietin ihan tarkoituksella, että nyt mä oon ihan varma, että nää on just CIA:n agentteja, käytän oikeita sanoja, että nyt kukaan ei varmasti pahastu siitä tai ihan niinku se oikeasti ketään kiinnostaisi, mutta sitten mulla menikin vielä nuo nimet väärinpäin. Tai väärä nimi siis oli, mutta joo, hitu sen ärsyttävää, antaa sen nyt tosin olla. Mutta joo, tänään ei oo ollut mun kannalta ihan paras mahdollinen päivä. Heräsin aamulla normaalisti ja totesin, että ai saakeli, mulla on kurkku kipeä. En mennyt kouluun sen takia, koska nyt tässä koronatilanteessa on vähän semmonen, tai Rovaniemellä, jossa asun, niin täällä ollaan tällä hetkellä siis niinku kiihtymisvaiheessa ton koronan suhteen, ja siellä on sellainen säädös nyt laitettu, että pienimmistäkin oireista pitää hakeutua koronatestiin, joten Jippiduu pääsin käymään koronatestissä. Sarkastinen Jippiduu ei siis oikeasti mikään maailman paras kokemus, mutta että kävin sitten ekaa kertaa koronatestissä. Ei nyt tosiaan siis mitenkään niinku aika lailla semmoista, mitä mä oletinkin. Sulle työnnetään putkilon enään. Mulla otettiin kummastakin sieraimesta se näyte. Eikä siis niinku kaikki, mä olin kuullut, että kaikki oli aina niinku kertonut, miten koronatesti on kauhea, sattuu hirveästi ja pälä, mutta mä sanon, että ei se ainakaan omalla kohdallani ollut mitenkään niin niinku erikoinen. Hei, siinä on auto, otetaan tuo. Tässä tasossa, kun pitää aluksi tuhota noita mopoja, niin mun mielestä ne on kaikki helpointa tuhota just sillä tavalla, että ajaisi niitä päin, kun ne tulee sua vastaan, toki sä osut niihin. Mutta tää auto on sen takia paljon parempi, koska tässä on niin paljon enemmän pinta-alaa osua noihin. Mutta joo, tää autokenttä, jota me pelataan, tää on muuten, mä taas pahoittelen heti ensi alkuun, jos erityisesti tässä jaksossa tulee olemaan hyvin niinku epäselvää ja epäloogista tää mun kommentointi. Mulla on taas 100 miljoonaa asiaa, joista mä haluaisin puhua, mutta mä tiedän, että mä en tuu tän jakson aikana kerkeämään. Tai että mä en kerkeä tän jakson aikana kuitenkaan puhua kaikista asioista, joten puhun nyt siitä, mistä kerkeän. Mutta joo, tosiaan oli kyllä sinänsä siis mielenkiintoinen kokemus se koronatesti, että siis oletin semmoista, että se käy hirveästi sattuu nenään ja muuta vastaavaa, mutta ei ainakaan mulla tosiaan, ei kyllä ollut mitään, ei mitään ollut ongelmia sen kanssa, että ihan normaali ottivat näytteen ja siis sinne meni niinku alle 20 sekuntia sinne testissä, että se oli sinänsä tosi nopea homma. Mutta joo, nyt sitten tällä hetkellä odottelen vielä tuloksia, koska siis ihan mielettömän hankalaa, kun siis mullahan ei tällä hetkellä valitettavasti ole niinku pankkitunnuksille pääsyä. Mä en sen takia pääse niinku itse kirjautumaan mun omaa kantaan, että mä pääsisin näkemään ne mun koronatulokset. Mun pitäisi käydä katsomassa ne tuolta niinku Rovaniemen terveystalon jostain sovelluksesta. Ja kirjoitetaan pankkitunnuksella, joita minulla ei ole. Siis aivan naurettava hankalaa, siis mulla nyt on, niinku siis kaikkein parastahan tässä on vielä se, että mä sain ilmoituksenkin siitä, että labratuloksesi ovat tulleet, pääset katsomaan niitä tästä, niin jos mulla olisi ne pankkitunnukset edelleenkin. Mutta siis siis kaikkein parasta, että mä oon saanut tiedon siitä, että mun tunnukset kun tulokset on saatavilla, mutta mä en pääse näkemään niitä. Se tässä hommassa kuitenkin on positiivista, että mä vähän oletan, että jos mulla olisi korona, niin mulle olisi niinku sen terveystalon tai terveyskeskuksen toimista jo soitettu ja kerrottu lisäohjeita, mutta ei ole kuulunut mitään, joten hyvin suurella todennäköisyydellä mulla nyt sitten ei ole koronaa, että tää oli vaan tällaista ohimenevää pientä flunssaa, jota nyt on kaikilla ollut. Ja siis hyvin kamala, täällä on tikittävä kello. Ette tiedä, miten paljon mä inhoan tuota ääntä. Kaikki tommoset niinku tikittävät kellot, hyvin että mä vihaan niitä videopeleissä. Mä en muistais, että tässä pelissä oli ainakaan kovin montaa. Okei, on tässä muutama semmonen ekstra juttu, joissa mennään aikaa vastaan. Mutta niitä ei, mun mielestä tasoissa ei ainakaan tosiaan ihan kauhean montaa niitä ole. Että se on sentään hyvä asia, mutta hyvä, nyt kun mä hajotin tuon kellon, niin se lopetti tikittämisen, eli oikein hyvä homma. Ja siis tässä kanssa Lego Indiana Jones 2 on oikeasti kivoja ajotasoja, koska siis siinä Jones 1 oli mun mielestä, siinä ei tainnut olla kyllä suoranaisesti semmoista, jossa sä niinku itse ajat,
siinä oli semmonen autoscroller-taso siinä Jones 1, ja siitä mä en pitänyt koskaan, koska mä oon onnistunut jumittamaan sen tason pari kertaa. Mutta tässä kun näitä kaiken maailman power-appeja ja sun muita, joita sä pystyt saamaan, niin sä saat itse tuhota näitä vastustajien autoja. Tää on vaan aivan upea, mä tykkään hyvin paljon tästä. Tää ajotaso, mä tosiaan pienempänä pitänyt tästä, koska mä en ikinä saanut noita mopoja tuhottua jostain syystä, mutta nyt sitten vähän vanhempana, melkein 18-vuotiaana, olisi ehkä toisaalta ihan suositeltavaakin, että mä osaisin ajaa noita autoja päin, mutta oli jotenkin pienenä mien pitänyt tästä, mutta nykyään tää on kyllä yksi mun lempparitasoista. Ja tää on muuten parasta kanssa tässä, kun mä voin vaan tuhota yhden auton, sitten hajottaa sen ja ottaa seuraavan käyttöön, tää on loistavaa. Se mikä tässä tasossa ei ole kivaa on tuo, mä nyt sanon KGB:n agentti, koska se joka ajaa minun perässä tuolla, tuo ei ole yhtään mukava. Jos tuon auton tuhoaa, niin se vaan respawnaa hetken kuluttua, mutta hei tuossa menee mopo, otetaan hänet päiviltä. Pujes, niin eipä nähtävästi otetakaan. Että just sanoin, että mä oon jotenkin hyvä tässä, mutta nyt mä en sitten kuitenkaan päästä tätä lävitte. Ja tässä on yllättävän, vaikka tää nyt toki niin onkin yksi tämmönen rinki, jota nää ajaa nää ajoneuvon, niin tässä on silti yllättävän laaja alue. Onhan niitä nyt Lego-peleissä toki laajempiakin alueita tottakai olemassa, mutta tää on vaan, siis tää on kaikin puolin mukava tää ajotaso nyt, kun sitä miettii. Ja no, se nyt kerkes hävitä siitä. Mä otan mieluummin tuota rahaa. Mä tykkään kuitenkin kerää tuon täysrahan aina, jos ette ole vielä. Tai mä sanon sitä bonusplussaksi, koska mä kutsun sitä pienenäkin bonusplussaksi, niin kuin viime jaksossa puhuin. Niin mä kyllä tuon bonusplussan tykkään aina kerätä, se on ihanaa. Ja rahalle muutenkin, nyt kun mä menen tämän pelin tosiaan 100%, niin kuin viime jaksossa sanoin, niin sille on nyt tarvetta, joten tuo rahan kerääminen ei yhtään haittaa. Ja se vaan helpottaa siinä, että meikäläinen saa pelättää menemään, koska mä tykkään kaikkein eniten tämmöisistä niin kuin rennoista jutusteluvideoista, että saa sitten, saa vähän jakaa ajatuksia sun muuta vastaavaa. Mutta joo, siis on kyllä vielä tästä niin kuin koronatilanteesta silleen, että siis mua ärsyttää, kun siis mä niin kuin tiesin, että mä en oikeasti edes ole kipeä. Tai siis okei. Kyllä mä kipeä olen siinä mielessä, koska niin kuin mulla oli flunssaa ja nenä tukossa ja kipeä ja muuta vastaavaa. Mutta niin kuin teittekö tosi semmoista pientä, että jos ei olisi korona-aika, niin voi olla, että en olisi edes jäänyt kotiin. Mutta nyt kun Rovaniemi on täällä kiihtymisvaiheessa koronan suhteen, niin täytyy joka ikisestä pienimmästä mahdollisestakin oireesta jäädä kotiin. Ja se on kyllä niinku, se on erittäin ärsyttävää, koska näin lukiolaisena ne ei viittisi kovin niin kuin paljon käyttää noita koulupäiviä siihen, että joutuu vaan sairastamaan kotona, kun opiskelu on kuitenkin se prioriteetti numero yksi itselleni. Ollut aina ja tulee aina olemaankin. Mutta no kyllä se nyt yksi päivä menee. Ei sinänsäkin, niin kuin siis onhan etäopetuksessa ihan paljon hyviäkin puolia. Että minä itse esimerkiksi, kyllä se niin kuin huomasi, että jotkut asiat on vaan helpompia, kun sai vähän vapaammin itse rytmittää opiskelua. Mutta toki nyt kun on kipeänä, niin se ei oikein onnistu, kun siis tää video on nyt periaatteessa ainoa semmonen isompi produktiivinen asia, jota mä oon saanut tänään aikaa, että muuten mä oon vaan sen koronatestin jälkeen lepäillyt. Mutta mä nyt ajattelin, että tän videon mä jakson nauhoittaa, ja nyt kun mulla kuitenkin on sinänsä vähän ylimääräistä aikaa, eikä on nyt hetkeen tullut näitä videoita tehtyä, tai no hetkeen just eilen nauhoitin, mutta sitä ennen meni niinku viikko ennen kuin olin, tai viime videosta, niin mä nyt ajattelin, että nauhoitetaan tästä yksi video teille, niin pääsette jotain näkemäänkin. Koska se on kuitenkin mukavaa, että saa tehdä näitä videoita, ja se on kiva, että näitä katsotte. Ja siitä puheen ollen kommentteja oli taas tullut enemmän kuin tarpeeksi. Mä tuhan ton yhden auton ja sen jälkeen otan kommentteja taas lisää. Siis mun pitää alkaa kirjaamaan johonkin, vaikka tuohon kakkosnäytölle esiin, semmoset kommentit, joita mä aion niinku lukea videolle, koska mä oon huomannut, että se on hirvittävän hankalaa. Varsinkin jos noita kommentteja on enemmän, niin se on hirvittävän hankalaa yrittää etsiä ne aina tuolta YouTubesta. Mutta jo otetaan taas täältä jälleen kerran puhelimelta kommentteja esiin. Mitäs tänne oli tullut muuta semmoista, jonka mä haluan nostaa videolle? Facecamista oli kommentoitu, että se on nyt hyvä, se on kiva. Joo, mä tosiaan laskin Facecamin kokoa viime kerrasta, koska siitä oli tullut palautetta, että se on liian iso se Facecami. Ja joo, se on niinku, mä ite kun en ole siis Facecamia niinku ikinä ennen käyttänyt mun videoissa, niin se on mulla vieläkin vähän haku, että miten sen pitää olla, että jos se näyttää niinku graafisesti jotenkin huonolaatuiselta tai värit on ihan päin puuta, niin kuin ne varmasti valtaosan ajasta onkin. Niin tottukaa vaan siihen, mä kyllä korjaan koko ajan. Ja aina jos on jotain parannusideoita liittyen vaikka just tuohon facecamiin tai ihan mihin tahansa muuhunkaan, niin niitä saa kyllä kommentoida tuonne videon kuvaukseen. Että se on jotenkin, tai se ei joten, mitä mä selitän. Se on tosi kiva, jos kommentoitte parannusideoita, koska se tekee mullekin niinku, se tekee asioista mullekin helpompaa, kun tietää, että missä mä voisin parantaa. Kun ite nyt siis, mä nyt vaan teen näitä videoita tälleen, en mä näitä sen enempää yleensä ajattele. Tämmösen perusvideon tekemiseen ei mulla edes mene niin kauankaan aikaa, niin aina jos löytyy jotain parannettavaa, niin saa ehdottomasti kommentoida.
Mitäs muuta oli tullut? Diipadaapa HD oli kommentoinut, että vaikka tää tube on sulle vaan harrastus, niin mielelläni voisin katsoa mainoksia sun videoista, jotta saisit vähän tippiä näiden tekemisestä. Ootko siis miettinyt videoiden tai mainosten lisäämistä videoihin? Mä oon tuosta mainoshommastakin tainnut tosiaan puhua jossain aiemmalla videolla, mutta ehkä se nyt voi tässäkin vielä pikaisesti käydä lävitse, vastasin siihen myös kommenttina. Niin tosiaan en aio videoihin laittaa mitään mainoksia. Ekaksikkaanhan siis mun kanava ei niinku, ei millään mallia täytä niitä YouTuben kaupallistamiskriteereitä, että mulla on niin vähän tilaajia, että ei niinku YouTube anna mun, tai siis ei mä pysty YouTuben kautta edes laittamaan niinku tai kaupallistamaan omia videoitani. Tietysti niinku sponsoroitujen videoiden tekeminen ei lähtökohtaisesti vaadi tai teoriassa vaadi mitään niinku tilaajamäärää. Toki ei kukaan varmaan tahdo tehdä yhteistyövideota tämmösen 200 tilaajan kanavan kanssa, mutta siis en mä vaan niinku, mä näen YouTuben harrastuksena ja mä en koe, että mä ansaitsisin saada näistä mitään rahaa. Tää on kuitenkin kiva harrastus ja niin kauan kun mä pidän tän semmosena, että mä en saa tästä mitään rahaa, niin pystyy tekemään just sellaista sisältöä kuin itse tykkää, eikä mene siihen, että tekee niitä videoita, joita ihmiset niinku kaikkein eniten tahtoo katsoa, tai korjaan, ei tee videoita vaan siksi, että se on niinku näytty kerrallisesti kannattavaa. Mutta joo, siitä saatiin tuotos läpi, ja videota ei ole taaskaan mennyt niin pitkään aikaa, että mennään vielä itse asiassa tämän maailman viimeinen taso läpi, eli hypätään tänne junaan, joka on nyt siirtynyt pari metriä siinä, missä se oli aluksi meidän edessä. Ja täällä ollaan nyt Indiana Jonesin ja tämän Mattin kanssa, me ollaan menossa etsimään jotain ukkelia, jolla pitäisi olla tietoa kristallikallosta, mutta vanhat kunnon sakemannit hyppäävät meitä vastaan. Tää on muuten aina ollut tosi ihana kohta, siis että nää uhkailet, että meillä on aseet sun muuta vastaavaa, mutta he törmäsivät puun runkoon. Mutta nyt tuleekin sitten tää huomattavasti pirullisemman näköinen vekoten. Siis ajatelkaa nyt, jos niinku teitä seuraisi joku tommonen juna, jossa siis hyvin olkoon niinku ajatuskin hirvittää. Tommoset niinku kourat, jotka on varustettu, en mä nyt tiedä onko nuo jotain vasaroita vai vastaavia. Nyt otetaan nuo rahat äkkiä talteen. Tässä tasossa mä tykkään suosia semmoista tekniikkaa, että mä vaan aina hyppään tuonne ja vaihdan sitten hahmoa toiseen. Sillä tavalla onnistuu välttämään ottamasta tai menettämästä noita rahoja. Ja tää on sinänsä tosi yksinkertainen taso, että ensiksi pompataan tuohon niinku, ensiksi pompataan tähän oranssiin juttuun indillä. Sen jälkeen valitaan, että kumman näistä kuurista, mitä nuo onkaan, niin tahtoo tavallaan niinku deaktivoida hetkeksi. Ja sen jälkeen sitä jystetään vähän sen aikaa, kunnes käy sitten sillä tavalla, että se jossain kohin tuhoutuu. Tää on siis, tää on tosi nopea, mutta tää on myös mukavan tämmönen niinku yksinkertainen taso. Ja mä en tiedä, miten hyvä idea on niinku hakata tuommoista metallikouraa paljailla nyrkeillä. Jonesia se ei selvästi haittaa, joten tehdään näin. Ja yhteensä tosiaan 6 iskua on laitettava näihin, että ei kovin kauaa. Voi hyvä näkö, nyt mä otin damakea tuosta tai kuolin. Ei kovin kauaa mene tässä tasossa, mutta tääkin on kanssa niinku, tää on siinä mielessä ihana tää Jones 2, koska tässä on niinku, tässä on mukava monipuolisesti eri tasoja, että kaikki ei oo semmosia klassisia tavallaan tasohyppelytasoja, vaan löytyy tosi tämmösiä nopeitakin, sitten löytyy ajotasoja ja löytyy semmosia laajempia seikkailutasoja. Se on tän Jones 2 kyllä niinku ehdottomasti yksi parhaista puolista, että vaikka kaikki tasot nyt ei missään nimessä ole hyviä, tässä on paljon semmosia tasoja, joista mä en henkilökohtaisesti ihan hirveästi pidä. Mutta tää on kuitenkin niinku, niitä on mukava monipuolisesti, koska jos miettii jotain Jones 1:stäkin, siinä niinku mun mielestä tasot on ihan liian itseään toistavia. Ja siitä mie en yhtään pidä, että niinku kaikki on semmosia, että juokse pisteestä A pisteeseen B. Toki ne tässäkin hyvin pitkälti on semmosia, mutta tässä on myös kivasti vaihtelua. Ja nyt sitten kun ollaan saatu tää yksi koura korjattua, niin pompataan tänne ohjaamoon ja aletaan kurmuttaa tätä ukkelia täällä. Että tää oli näin lyhyt, tässä mulla meni tähän ehkä joku 2 minuuttia. Ja nyt kävi semmonen pieni ongelma, että me saatettiin hajottaa tuo toinen juna, mikä toki oli myös meidän idea, mutta se komeasti räjähti. Se niinku, siis mä en tiedä tästä Jonesista, mutta tää niinku just pakeni sellaisesta talosta, joka on meinattu räjäyttää ydinpommilla. Ja nyt ollaan sitten ihan juhlimassa. Ja näin me saatiin Kingdom of the Crystal Skull Part 1 läpi. Ja nyt tulee jokaisesti, tai Lego-peleille tyypillisesti, joka ikisen tällaisen niin kuin maailman jälkeen tulee lopputeksti, jotta pitää skipata. Ja tää on muuten mahtava. Tää, siis jokaisessa Lego-pelissä on aina, että niin kuin, tää Traveller's Talesin logo tulee jollain tavalla. Mä oon aina tykännyt ihan valtavasti tästä. Tää on tosi hauska, kun nää niin kuin Lego-ukot rakentaa tän. Noin, nyt se on valmis ja muuta vastaavaa. Mä en tuu tätä tietenkään joka kerta näyttämään, mutta katsotaan tää nyt ekalla kerralla, koska tää on hauska. Ja tosiaan on Traveller's Talesin tekemä videopeli. Ainoa vaan, että tää on ihan kauhean laatunen, mutta joo, eipä sille oikein mahda mitään.
Ja tosiaan ennen kuin me päästään maailma läpi, niin me päästään takaisin tänne alkuvalikkoon. Nyt me saadaan uusia maailmoita auki. Me saatiin Kingdom of the Crystal Skull Part 2 läpi. Ja tosiaan, mä en oo niitä näyttänyt, mutta siis ihan sen ekan tason jälkeen, kun mä niinku poistuin pelistä ja tuli uudestaan, niin me ollaan myös unlockattu tämmönen kreatorlaatikko. Lähdetään hämmästelemään tätä joskus. Ja sitten me ollaan unlockattu tää Riders of the Lost Ark. Ja nyt tässä välissä, mä annan teidän katsojien päättää, pelataanko me järjestyksessä näin Kristallikallon valtakuntamaailmat, näitä on siis 3 kappaletta, vai hypätäänkö seuraavaksi tänne Kadonnen aarteen metsästäjien pariin? Te saatte tehdä sen päätöksen, mutta sitä odotellessa me voitaisiin jättää tää video tähän. Eli tässä välissä kiitti älyttömän paljon kaikille, että katsoitte tän jakson Lego Indiana Jones 2 läpiveluuta. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, tilatkaa kanava, kommentoikaa kaikkia kivaa videon kommenttikenttään ja jakakaa kanavaa kaverille, jos luulette, että hekin saattaisivat pitää tästä. Tässä välissä ei mulla enää muuta tulevaisuuteen saakka. Mie olin Lauri. Menhään silloin sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!